Mä oon Pauli Santala, täältä Haakasta valmistunut vuonna 1992. Mä oon tällä hetkellä Finnish Consulting Groupissa töissä. Se on tämmöinen monialainen suunnittelu- ja koulutusfirma, jossa mä vedän yhtä liiketoimintaryhmää, eli suunnitteluliiketoimintaryhmää. Meitä on noin 320 henkeä siinä tällä hetkellä töissä. Ylioppilaaksi kirjoitin vuonna 1986, ja sitten heti kesäkuussa samana vuonna menin armeijaan, ja siellä sitten ajaudun talousaliupseerikurssiin, että siellä pääsin näiden tavallaan tähän ruoka- tai ravintola-hommaan käsiksi sillä tavalla, että toimin siellä niin ruokalaesimiehenä. Ja sitten sen jälkeen pääsin Haikon kartanoon töihin harjoittelijaksi. Ja siellä silloinen esimies oli käynyt Haaga-instituutin, varmaan yksi niitä ensimmäisiä restonomeja, niin hän suositteli tätä paikkaa. Ja toisella yrityksellä pääsin sitten Haagaan opiskelemaan. Jos siihen vielä lisää sen, niin munhan piti lähteä Sveitsiin hotellikouluun, joka olisi maksanut siihen aikaan tosi paljon. Ja sitten ehkä äiti sit sanoi, että miettikö sinne Haikkoon kokeilemaan, että mitä se homma on. Ja sitten sille tielle jäin tavallaan. Et kyllä se, niin kuin se hotellihomma oli siellä nuoruudessa lähtien jossain jollain tavalla taustalla kuitenkin. Niin oltiin aika tiivisti se oma luokka tai se kurssi. Mietin läpi se 3 vuotta, niin siinä syntyi niitä hyviä ystävyyssuhteita, kaverisuhteita. Ja niiden niin kuin vaaliminen on varmasti tärkeää nykyaikaankin, että on niitä verkostoja, mitä hyödyntää sitten. Ja se, että uskoo itseensä, joskus voi tosiaan tulla takapakkiin, mutta kyllä siellä sitten, kun jaksaa painaa eteenpäin, niin pärjää. Ja ehkä sitten ammatillisesti, niin kyllä niin kuin tavallaan tämä, vaikka itsekään nyt on mikään matemaatikko, eikä kauhean lahjakas siinä, mutta kyllä se on hirveän tärkeää, että niin kuin ymmärtää, jos niin kuin haluaa liiketään bisnespuolelle mennä, niin ymmärtää niitä lainalaisuuksia. Kyllä mä jotenkin niin siitä laskentapuolen asioista ehkä tykkäsin eniten, että niissä sopii paljon. Ja niitä on päässyt hyödyntämään tässä nykyisessä hommassa myöskin, kun ollaan tehty vaikka matkailuyritysten tai matkailukeskusten kehittämissuunnitelmia, niin se on aina investointien kannattavuuslaskentaan tai liiketoimintaan liittyviä laskelmia. Niin ne on ollut hyödyllisiä. Koulun aikana avattiin toi Grand Marina Hotel Helsinkiin. Mä pääsin sinne respaan töihin ja olin siellä 5-6 vuotta muistaakseni. Mä aloitin osa-aikaisena siellä silloin koulun ohella respassa. 97 lähdin tähän Suomen matkailun kehitys Oy:hyn, joka oli toimintassa Haagassa. Haaga-instituutti omisti siitä osuuden ja sitten silloinen tämä matkailun edistämiskeskus, eli nykyinen Visit Finland oli myöskin osaamistaja. Ja se oli keskittynyt pelkästään niin kuin matkailun konsulttikoulutushommiin. Siellä opin sitten niitä tehtäviä tekemään. Vuonna 2002 mä siirryin sinne nykyiseen firmaan Finnish Consulting Groupiin. On ollut siellä 17 vuotta ja menin alun perin tekemään ihan niin kuin matkailun kehityshommia sinne ja nyt sitten pikkuhiljaa, tai niin pikkuhiljaa, 17 vuotta, niin olen sitten edennyt sinne piikkipaikalle siinä firmassa. Ja sitten vuonna 2011 mä olin niin kuin vuoden verran tuolla työ- ja elinkeinoministeriössä niin kuin vähän työn kierrossa niin matkailun erityisasiantuntijana. Virkamieshommia kävin kokeilemassa siellä myöskin. Kyllä mä niin kuin itse olen siitä ylpeä, että mä olen Haagan käynyt ja ne haagalaiset niin kuin tunnistaa toisensa tuolla ja tietää. Ja on keskustelua löytyy heti, kun puhutaan Haagasta, koska on ollut ja ketä täällä on ollut silloin töissä ja muuta tämmöistä. Että on ihan iloinen, että on aikanaan valinnut tämän Haagan